Hyvää päivää. Mä oon kuullut, että jengiä vituttaa ihan suunnattomasti, jos joku sanoo, että tervetuloa uuden videon pariin. Tervetuloa uuden videon pariin. Niin, sieltä tuli. Nyt alkaa olemaan sillä rajalla niin kuin tää meidän hulluttelu, että niin kuin mukavuus ja hauskuus ei enää niin kuin kohtaa. No ei se kyllä kohdannut kävellessä Turkuun. No jaa, säkin ihan totta. Mut joka tapauksessa, tää on nyt niitä videot junnut ihan oikeesti. Ne nuoret katselijat, ketä siellä on. Näitä ette tee perässä ihan oikeesti. Mutta tänään me ollaan menossa Mikun kanssa radalle. Ja me ajateltiin, että me aloitellaan 100 sotilla. Me tehtiin se virhe, että me niinku ollaan tehty näitä miksejä jo valmiiksi, mitä meillä on. Tässä on Koskenkorvaa Turkin pippuria esimerkiksi. Mut toikin pitää tehdä etukäteen. Sitä niin, voi tää, nyt niin, aloittaa. Tää pitää tehdä joku 6 tuntia aikaisemmin, että se liukenee ne Turkin pippurit. Mutta se on ihan susta itsestäsi kiinni, luotatko sä meihin. Ja varmasti tuut kyllä videon lopussa näkemään. Niin, ihan kun me kaadattais näihin mehua. Niin, tai niin, maitoa. Siis. Niin. Kyllä näihin joihinkin tulee niin, siis ihan snadisti. Totta kai, jos on jotain liköriä tai jotain semmoista, niin totta kai joo. Mutta siis... Mut 100 sottia on aika paljon. 1,5 litraa me juodaan tässä nyt niinku per lärvi yhteensä. Mut lähdetään kattoo, lähdetään kaataa shotteja ja katsotaan mikä meininki sen jälkeen. Sitten lähdetään kiskoon! Party, party! Oh boy. Näissä keltaisissa on semmoista ananas... Mitä se oli? Ananaslikööriä. Ananaslikööriä. Monta prosenttia se oli? 17%. Sitten näissä violeteissa, ei violeteissa vaan näissä tummanpunaisissa, mitä nää nyt on, niin noi on ihan perus mustikkasotteja, mitä saa baarista. 21 volttista. Sitten on Baileysia, semmonen pikku herkku tähän väliin. No kaikkihan on aika herkkuja, mutta se on semmoista 20% kanssa. 17%. Mut sit näitä, mitä on 30 kappaletta, niin nää on Turkin pippuri kossu, eli tää on 40% tää shotti. Ja niitä on 30 kappaletta, eli 15 per nenä. Mm. Eikö lähetä kiskomaan? Lähetään. Teillä ei oo tässä silleen mitään aihetta. Mä aloitan tosta noin, tommosella otetaan tosta cheers. Näin voidaan rupea miettimään tässä syntyjä ja syviä. Jaha, ei. Ei niinku mitään oo. Kippis. Laitetaanko... Mitä me tehdään näillä? No, ei, mä kyllä tykkään tästä. Joo, ei tää ei ollut mikään ihan hirveä herkku. Näitä aika monta. Näitä on aika monta. Sanotaan, että siinä oli ensimmäinen. Meillä on 48 molemmilla. 49 vielä jäljellä, anteeksi. Mutta niin, olisi varmaan pitänyt tossa keksi joku semmonen, että me oltais vaikka vastailtu teidän kysymyksiin. Mitä sä mietit siinä? Siitä niin shottia naapeloa. Tää ei tullu hyvältä. Tää ei oo hyvä idea. Oho. Ei tää silleen paha, mut aika paha. Joo, mä... Mut mä voisin oikeastaan, nyt kun tää on mun video, niin... Mä voisin kysyä sult ihan muutama kysymyksen niinku... Niinku silleen, että tää on ihan inspiroitua. Ei me ei olla mietitty tätä mitenkään sen pitemmälle niin kuin mitään muutakaan videoa tässä nyt viimeisen parin kuukauden aikana. Totta. Tiedätkö, käsi tärisee, tiedätkö? Ihana. Tää on ihana. Tää on ihan perseestä. Tää on hyvä. Ihan perseestä. Mä haluaisin tietää, että silloin kun sä tiedät, sä aloit tekemään YouTube-videoita, sä et kertonut siitä meille silleen mitenkään sen koomin. En tiedä. En mä muista. Et sä, mä en niittää, mulle tuli ihan yllätyksenä, että Miku on julkaissut jonkun YouTube-videon. Oho! Tää on aika tiukka. Ai. Mut on hyvä makune. Mutta kysymys jatkuu siis. Miten sä päädyit Mikin rottaa? Se oli se, kun Keke ja Kride ja nää sanoi sua rotaks. Ja sit Miki oli vähän niinku Miku, Miksu. Niin. Mut se rotta tuli siitä, kun mä muistan niinku, se oli semmonen, mä muistan, että kenellä oli sipsiä. Me oltiin käyty ruokamäärällä hakee sipsiä jollekin. Tai siis kaikki hakee aina kaupasta saakkaan. Sit se niinku kattoi jonnekin taulle taata, niin mä otin sen bussit sipsiä tälleen. Ja sit Kride hän näki sen sieltä takalta. Ne oli se, hei sekin rottaa tai jotain. Et vittu, ne on saatana rottaa siellä, sikapentuja ja muuta. Sit se jäi, että sä oot tommonen mikirottaja. Sit ne sanoi mua mikirotaksen. Siitä se sit jotenkin jäi. Nois. Käviks mun se edes mielessä? Ei varmaan, että ei hitto, tää saattaa olla oikeesti aika niinku viraali juttu. No ei todellakaan, eihän siinä ollut mitään. Se vaan oli siellä. Siksi se oli vähän niinku mun sähköposti, joku Mikumato.
Mikumato. Joo, kaikilla on aina joku Pussy Magnet 7 000. Niin, kohtuvara 2 000, joo, mä tiedän. Niin. Niin. Sit opettaa kysyä sulta sähköpostia ja sä oot silleen... Ai, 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 ai. Vittu, tää on paska idea. Sä oot yhden jäljessä. Nimittäin jos sä luovutat, niin munhan on juotava nää kaikki. Mä luovutan nyt. Yeah, bro! Se on easy ehkä. Mistä tulee boheemi? Okei, nyt mä sen kerron. Mä oon kyllä jo kertonut joskus, mutta tyyli ensimmäisessä videossa. Ja nyt mä kerron tässä mun viimeisessä videossa. Ei tää on mun viimeinen video. Mulla on semmonen, että jos mä kuolen, niin Make pystyy kontrolloimaan YouTubea. On vai? Mulla pitää olla kans joku samanlainen. Mut joka tapauksessa boheemi oli semmonen juttu, että silloin kun Snapchat tuli ja me mietittiin, että... Tai mä mietin, että minkä nimen mä laitan tähän, tiedätkö? Kaikki teki Snapchatia. Sit mä mietin, että onks tää nyt semmonen mesta, mihin pitää laittaa oma nimi, vai onks tää semmonen vähän kuin IRC-galleria, että mun pitää laittaa sinnekin joku Masamuksu tai jotain, tiedätkö? Sit mä en keksinyt mitään nimimerkkiä sille. Eihän mä silloin olisi kuvitellut kanskaan samalla tavalla. Toi on paha. Niin on. Ja sit mä olin silleen, että joku siistin kuulonen sana vaan. Jätkä kärsi. Niin toi on niin hirveen pakusta. Joku siistin kuulonen sana vaan ja mä sit rupesin plärää historian kirjaa, kun mä tein sitä just historian tunnilla sitä snappia. Ja sit siellä oli boheemi. Ja mä olin silleen, että no, se on boheemi. Ja sama. Mä jo säikähdin, että jäämä. No, mikä on boheemi? Otetaanko me tästä selvää ihan tässä videolla? Koska siis boheemi on ilmeisesti semmonen niin kuin taiteilijamaisluonteinen, että no toi on varmaan sana, mutta siis boheemi on joku semmonen, se jollain tasolla jopa ehkä kuvasti mua pikkusen, mutta siitä on monenlaisia, mä oon lukenut siitä monenlaisia erilaisia niin kuin käsitteitä. Boheemi on 1800-luvulla Ranskassa yleistynyt termi, joka kuvaa taiteilijoita ja kirjoittajia, jotka viettävät erikoista ja epäsäännöllistä elämää. Alun perin sana boheemi tarkoitti Tsekin historiasta alun Böhmin latvalainen Bohemian asukas. Eihän mä silloin. Mullahan lähti Snapista nää jutut. Äijä kuvasi mua, kun mä olin Tigerista, tulin ihan naamat, tietsä. Mä muistan ikuisesti sen hetken, kun sä tulit tälleen näin puhelin kädessä. Sä olit tulleen, Masa, hei, katso tää video. Ja mä olin silloin semmosessa kuvassa, että tiedätkö, mä makasin siellä jossain puskassa ja yritin kiipeä lipputankoa, tietsä, ja kaikkee. Sä tulit tälleen näin, Masa, katso tää. Sit sä toit sen niinku puhelimen Snapin kameran tälleen mun eteen. Se oli niinku etukameran, sä kuvasit koko ajan ja mulle ei niinku tarkentanut silmät. Mä olin tälleen, mikä, missä vaiheessa tommonen ajatettu oikeesti, että tämähän on minä, tieksä. Ja sä kuvasit sen ja mä en niinku tajunnut sitä. Ja sit aamulla sä olit laittanut siihen mun Snapin ja sit aamulla mä olin lisännyt ihan sikamoni frendiä. Ja sit jengi, sit mä rupesin päivittää sitä aina viikonloppuisin, kun me käytiin baarissa. Mä menin niin random selfieit aina ja jengi dikkas siitä sikana. Sit mä tein äskin. Ja siellä jengi oli, mä joskus tein joku, että joo, okei, jos tästä tykkää 5000, niin mä teen YouTube-kanava. Sit mä tein sen. Ja loppu on historia. Nyt ollaan tässä juomassa 100 shottia Mikirotan kanssa. Tää on helvetin paljon. No, kaikki, kun ei tästä... Väh! Suutu jo! Tiedätkö, kun ei ihmiset ole tehty tämmöseen. Ei olekaan. Sanotaan, että se loppuisi normaalisti tohon, mut... Väh! Toi meni iisisti, kun mä vedin sen raivon, tiiätsä. Mä en niinku ajatellut sitä, mä vaan join sen. Okei, onks sulla jotain videoa, mitä sä niinku... oot toivonut, että sä digin julkaisis? Joku semmonen, mikä mä oon julkaissut vai? Niin. On, mut se on piilotettuna tai yksityistetty, poistettuna. Okei. Yksi yhteistyö. En ehkä sano nimeä. No ihan ehkä fiksu, jos siinä on joku yritys tausta. Voitko kysyä, mikä mulla? Mikä sulla muuten? Ai, mua mikä? Kiinnostaa. Ai mikä? Ihan sikana. Siis mikä? Mitä mä en olisi ikinä julkaissut? Niinkö sä kysyit? Joo, just. Okei. Okay. No siis... No minä tiedän kyllä tämän. En mä voi sanoa, ettenkö mä ois niinku... Et mua kaduttaa, että mä oon sen julkaissut, mut... Se ottaa vieläkin näyttökertoa ihan hirveesti. Se oli se mun parkkisakko. Mä olin just sanoa, että se on siinä on joku yli 300 000 näyttökertoa ja siis... Okei, okay, se on vähän silleen... Mitään videoita ei ikin kannattaisi YouTubeen tehdä silleen hetken mielijohteesta, mut silloin se ärsytti niin paljon, koska siinä tapahtui vääryys ja mä sain peruttua ne sakot. Koska ne oli nähnyt sen videon, että tavallaan siitä oli hyötyä, mut se, että se on vieläkin julkinen ja mun katotuin videotyyliin.
yksi katsotuimmista top kolmosessa, niin se on vähän semmonen, että kun mun tulee edelleen, mä saan ilmoituksia, että on tullut tässä kommentti siihen videoon. Ja se on vähän semmonen vähän typerä, niin kuin, tai niin kuin, että mieluummin mulla olisi joku niistä 48 tuntia käsiä jalkarautoissa sille ihmisten suosituksissa koko ajan, mutta... Mutta se on video, minkä on tehnyt ja en mä niinku lähde poista. Mä oon piilottanut yhtäkään videoa. Ikinä. Mä oon. Mä en ole jotenkin nähnyt tarvet, koska ihminen kehittyy kaikilla osa-alueilla. Niin, no me ei tehty ikinä mitään semmoista niinku rupea puheessa, mutta... Silloin kun me mentiin, me otettiin ja laitettiin se tuohon. Silloin kun fun fact on varmaan oikeesti tässä lopussa aika realistista, jossa kun ollaan tossa noin. Otetaan tähän shotti. Ei vittu, mä olisin skippaan noin. Siis oikeesti? No niin, on hirveet. Mun mielestä tää on niinku fresh. Tää on semmonen ananas. Vaikka ananas ei kuulu minnekään, se pitäis hävittää kaikkea koko täältä maapallolta. Mutta varsinkaan pizzaa. Miks sun päässä on sit ananas? Ei mustikka. Baileys on hiton hyvä. Baileys on helvetin paha. Turkinpippuri on hyvä. Siis tietysti me ollaan todettu Mikun kanssa, että me ollaan loppujen lopuksi kuin yö ja päivä. Siis silleen tota... Mä oon se yö. Niin, ja mä oon se päivä. Vitut. Kaikki ihan tykkää päivästä enemmän. No voi vittu! Mä kuuntelen rappia. Ilman mua sä et vois nukkuu. Mä sit... No voi vii. Sä... Mä en vois sanoa mitään tohon. Mitä päivä... Mitä sä et voi elää enää päivää mukaan? No en mä tiedä, jos on sen perseestä, jos on päpee. Sulla on ananas. Mä olin jo mennyt mustikkaa, meli. Pitää vetää tälleen. Joo, vedä tolleen. Hyvä, että vedät tolleen. Siin tuli tämmönen ihan... Siis toi jälkimaku. Toi ihan hirveä. 3, 2, 1. Nää ilmet on varmaan hyviä. Ei, mutta tää ei oo niinku silleen jees. Elämä tää Baileys on... Mä dikkaan yhtään tästä Baileysista. Namskis. Mieti, kun me mennään tänään baariin. Pitäisikö laskea, et kuinka paljon me varaa siellä sotteen? Sit sä voin miettiä silleen... En mä viitti hirveästi. Tai silleen, sit sä oot jollekin friendille huomenna aamuun silleen, joo, hyrveä darra. Sit se on silleen, paljon se joi teille? 68 shottia. Fuck, nyt tota kossua. Toi kossu on... Jee, tuota. Mennään! Se tuli niinku tohon suuhun ja se meni takas kurkkuun. Ai vittu, tietä. Ton jälkeen ei oo kyllä ihan hirveen kiva vetää tää oma shotti. Toinen putkeen. Hyi. Vähän täynyt niellä sitä eli. Kulva valuu kuolaan. OG. No sylje vittu. Eh. Niin, kootatko mieleen? Totta kai YouTube on tuonut sillei joitain asioita lisää sun elämään, mitä ei välttämättä niin kuin ihan muuten tulis. Mitkä semmoset asiat on ollut semmosia niin kuin hyviä ja siistejä juttuja, mistä sä oot fiilannut? Yksi on varmaan se meidän roadtrippi. Se oli niinku ehkä mun elämän yksi parempi. Niin, eli sä dikkaat just siitä, että se mahdollistaa niinku käytännössä... Asioita friendien kanssa. Friendien, sä voit viedä niitä jonnekin elokuvan ensi iltaan, tai joku tiedäkö semmonen niinku... Ei edes ensi ilta, vaan ensi esittely. Niin, sillä tavalla. Jotain niinku tommosia. Se on siisti fiilis, että pystyy niinku pelkästään myös frendeille niin jakaa niinku, tiedätkö, sitä semmoista niinku... Ja totta kai mahdollisimman paljon myös katselijoille, mulla on itselläni se, että jos mä niinku pääsen tekemään jotain siistejä juttuja, mun yksi siisteimpi juttu on se, että mä olin Viaplayn uuden sarjan lanseeraustilaisuudessa niinku punaisella matolla, tiedätkö, mulle tuli korvanappinainen sanoa, että are you Max Blomfeld? Mä olin se, että joo, sun pitää tulla nytte. Sit se oli tälleen kävellä tuohon punaiselle matolle. Ja sit tiiätsä, jengi otti kuvia ihan sikana. Tiiätsä, niinku tommosia. Ja mä koin silloin, että koska Eme oli kuvaamassa, niin tiiätsä, mä tiesin, että mä tuun saamaan ihan sairaan videon siitä. Niinku ihan sikasiisti näköisen ja pystyn kertoa niinku mun katselijoille niitä fiiliksiä, että millaista niinku tommosessa tilaisuudessa on. Niin mun mielestä se on niinku ehkä siisteitä. Tää mahdollistaa paljon juttuja, mut sitten taas, mitä me tehdään? Luodaan 100 shottia. Mennään. Let's go.
50 each. Yeah. Nobody have done this before in Finland. Let's go. It's still so bad. That's the worst one. Jääpä. Vedit se kaks niinku. No kun pakko vetää ton mustikan päälle. Toi on niin paha. Okei, mennään kossulla nyt. Kossulla toista. Pöydän kautta. Mä en tiedä miksi on pakko tehdä. Mun äiti oli ihan varma, että me ollaan Jorvista videon jälkeen. Voi olla. Se voi olla. Ei videon jälkeen, mut baarin jälkeen. Ei mitään, vedetään tosta kossusotut naamaa. Sitten päästään helpoimpaan. Helpoimpaan? Onko se helpoin? On mun mielestä se on raikkain. Niin se mennä tota shotti, mennä toi laini. Ai vittu, tää on paha. Pää itkeä. Ollaan me 20 vedetty. 20 vedetty, mut me ollaan vielä molemmille 30 jäljellä. Hei moi! Tässä kohtaa me huomattiin Mikunkaan editoidessa, että meidän molempien päädyistä oli kadonnut shotteja, niitä oli kadonnut noin 7. Kamera oli pätkässä jostain tuntemattomasta syystä, mitä me ei vaan tiedetä, joten se tulee vaikuttaa tohon loppun lukemaan. Älkää antako häiritä lopussa vähän lisää infoa. Mä varmaan vedän ton ja hoksennan. Sitten vedän raivolset, niin on sit vaan. Kiva! Älä mieti, että sä laattaa, että sä laattaa. Noni, et sä laatannut. No ja sit vedän tosta tommosen. Joo. Noin. Se on vedetty naapeloon. Okei. Muista, että tää tulee YouTubeen. Ei tässä oo kuin puolet enää jäljellä. Niin ja mä oon nyt jo aivan siis... Ei kukaan normaali ihminen vedä 50 shotteja. That's how you know it's gonna come. Tää on hauskaa, koska... Tää on hauskaa, koska meillä on siis Joshua tuli. Joshua, can you come here? Can you say hello to a video? Moi, mitä kuuluu? I don't speak Finnish. Oh shit! There was like, mitä kuuluu? Nice. Joshua on siis Belgiasta Tomorrowland-kavereita. Miku ja nää on tavannut Joshua Belgiassa, tai siis Tomorrowlandissa. Ja se tuli nyt moikkailemaan tähän näin. Tää on hauska, koska tässä rupee helposti puhua englantia. Ihan vaan sen takia, että Joshuakin ymmärtäisi, mitä me puhutaan. Mutta koitetaan nyt pitää kuitenkin suomen kielessä. Onks sulla oikeesti semmonen, että ei niinku pysty? Sinne päin. Mitä sä tarvit? Ruokaa vai tarvit sä niinku... Koska me taistellaan, että se jengi niinku... Siis kun kai sä tarvit, että me kuitenkin oksennetaan. Siis jos sä vetäisit nää ilman oksennusta, niin... Sä oot kone. Sä oot kone. Sanot sä, että mä oon kone, jos mä vedän enemmän, että mä laatan. Mä tatskaan sen. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tatskaat sä 100 shottia by Max Blomfeld. Mä tatskaan, että Max on kone, jos sä vedän. That's such a stupid. Miku tatskaa, että Max on kone. Okay. Jos mä vedän ilman, että mä laatan. Mä saan päättää kielen ja fontin ja tekstin. Joo, saat, mutta... Se voi olla kroomalaisia. Se voi olla, siis se on ihan okei mulle. The 50 shots. Eli jos mä juon mun oman osuuden tästä ilman, että mä laattaan, niin Miku tatuoi sen niin kuin johonkin... Sen lause, mikä me sovittiin, koska että mä en ole varma, että Max on vitun. Ei se tarvi olla vitun, mutta se, että Max on kone. Ja meillä on vielä Mikunkaan silleen, tiiätsä, että me ollaan sovittu, kun Miku ei ikin muistanut mun syntymä. Milloin mä oon syntynyt? 20. maaliskuuta. Okei, nyt sä muistat sen, mut Miku ei muistanut. Koska mä oon miettinyt sen tanskan, niin. Mä tiedän XXVV. Siis Miku ei muistanut ikinä, että milloin mulla on synttärit. Ja me sovittiin, että me otetaan toistemme syntymäpäivät tatuointina. Niin kuin johonkin kohtaan. Se voi olla roomalaisilla tai millä tahansa, mut silleen tiedät sä, että se on. Ja tota... Ai kyllä. Ihan hirveet. Mä ois pitänyt auttaa 8 aamulla. Niin mä otas ehkä... 11 illalla valmiin. Niin, mutta sitten 5 minuutin välein aina yksi. Jos mitään hätää. Tää on viihdettä. Teille. Ei meille. No, tää meillekin sit jälkeenpäin, tiiätsä? Sä vedät ihan hyvää tahtia.
märkää. Mutta mä oon itse asiassa yllättävän iloinen jopa siitä, että mun kroppa sanoo nyt jo, että lopeta. Kyllä se on omalla tavallaan hyvä, mutta omalla tavallaan ei. Ei ne vähennet tuijottamalla. Niin, mutta niinku joo. Anna noi samat mulle kaljaa, niin mä vedän. Jumala armahtakoon meitä. Ja siunatkoon meitä. We take a U-turn and call Emma. Come. Jatkaa kun kola oli tällä hetkellä. Mä oon itseasiassa kola oli. Sä oot kola oli tällä hetkellä. Friendly. Niin, no joo. That's true. Mä juon nyt tän. Mä juon tän tästä näin. Mä oon taas yhden lähempänä. Mä ymmärrän ihan täysin Mikuun, mulla ei oo niinku mitään sanottavaa tohon, koska tää on vitun paha, ei muakaan, en mäkään nauti tästä, mutta niinku mä oon niin monta kertaa ollut siinä, että no otetaan, no mennään, no tehdään. Mä oon oksentamas, no otetaan silti. Ja sit mä oon oksena, mä oon ihan paskana, mä kuolen ja runkkaa. Mut silleen niinku mä tiedän missä kohtaa mä kuolen, ja se on niinku toi. Niin mennään nyt tohon. Niin. Toi Baileystä on äijän juttu. Joo. Ne on ihan ok. Vena sekka. Sano uudelleen, mitä sä sanoit? Tää on, hei Vena sekka, mä sanon kameraan. Liekkipaavo soitti mulle just äsken. Mitä sulla on? Sano Paavo, sano. Mä tulin niinku onnitteleen tästä tän hetkistä menestyksestä ja toivottaan onnea loppumaan. Onks 40 vuotta? Mulla on just kans lossu vissu mukissa ja sen kun sanoo, että on hyvä, niin sillä on oma paikka helvetissä. Mä haluun lähettää tälle videolle samat terveiset, kun mä lähetin joskus lapset. Muistakaa juoda myös vettä. Voi. Tuntuuko pahalta noista seisomaan? Ei mua oikein silleen hirveesti kiinnosta. Mä haluun tatska nyt. Mä oon paha joku syy ottaa sen. Jos sä vetäisit paranoidi, mä nostaisin sua niin isosti hattua. Edossa. Mä en tiedä, miksi et sä oksenna? Katotaan. Tän takia. Yks. Mehu. Kaks. Mehu. Valitu content. Oh boy. Mä otan tosta ton. Vittu ihan oikee. Mitä vittu? Oh, sun iska on vähän huono sata. Yritin! Hei, se on oikeesti. Pistetään nyt laitetaan kommentteihin pikkusen lovee Mikulle. Vitut! Oikeesti siis, jätkä, mä otan sotin sun vuoksi tässä. Mä otan sun takia 3. Ei, kun sä otat sen tatuoinnin mun vuoksi. Sun ei tarvi ottaa mitään muuta. Yritys, hyvä 10. Ei ole edes hyvä 10. Mulla on on paha.
Yksi yhteen. Tuosta tommonen. Napautetaan. Dannaa. Ai nyt pysty. Oh no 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 no. Mehu mehu. Mehu mehu. Mä oon pahoillani video. Siis tiedätkö taas tää on niinku niinku mennyt. Mä en edes niinku enää pysy kärryillä, että me kuvataan video. Tosi kiva. No kun noi on hyviä. Nää on pahoja. Noista on kossusotto pahinti. Mulla ei oo enää kelaa. Miku, kato. Mulla ei oo enää kuin yksi mustikka, yksi tommonen, kaksi babysitter. Kaksi herkkuu. Niin. Neljä herkkuu. Niin! It's drawing up, made you feel better. No niin, se oli siinä. Ai joo. Vittu ottaa kurkkuukaan. Jätkä, kun otti tosta niinku pikku. No ei, mut siis mähän pistin kaikki tähän ämpäriin. No ei sillä ole väliä, mutta me kaadetaan nää. Joo, siis ei, mä sanoin kans aikaisemmin tuolle Joshualle tossa, että jos mä oksan, niin mä oksan, mutta mun on pakko juoda kaikki. Siis tulee sun kanavalle. Mä lupaan, että mun pitää katsoa. Se video, jos mä onnistun juomaan nää nyt ilman, että mä laattaan, mä juon tästä yhden. Silleen, että mä en laattaa. Jee, vitsi. Noin, anna tulla. Niin Miku, painaa. Mulla on 4 sottia. Miku painaa tatuoinnisen ihoon. Max on kone. Vittu sä oot kone. Mä en voi niinku siinä vaiheessa enää olla, et... Kipa pino pino. Mä en voi enää siinä vaiheessa... Pidon. Mennä, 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 mennä. No niin, mennä, mennä, mennä. Mitä? Kato paljon sulla on shotti. Vaihdetaanko? Otappa tommonen. Haluatko vaihtaa peilistä? Annappa tänne. Skitteli pippeli. Ja mikä se oli se tuo? Vena. Näpyli nippeli. Vena nyt oikeesti. Mulla on keskityttävä. Mulla on 2 shottia jäljellä. Mikä? Näppeli nippeli. Näppylä näpy. Näppylä näpy. Näppylä näpy. Näppylä näpy. Noniin. Mehu vaan. Oh no no no. Vittu mä tipaan. Joo, vittu mä tipaan. Eikö mä näytä vaari? Yks shotti, Turkin pippuri. 40 volttista. Kossu jäljellä. Kossu jäljellä. Mä vedän tätä perhechattiin. Mä kuvaan tässä tällä hetkellä perhechattia. Se oli siinä. Mä vedin just 50 shottia. Anna tulla. Mä menin just 50 shottia ilman, että mä laattasin! Ai vittu! Miku joutuu vetää laatan? Minkä laatan? Ihan mikä vaan, laminaatti, sanokaa mulle mikä. Ai vittu, se on 50 shottia! Wow! Siis, Miku, nyt! Jos mä saan väärin, niin sä maksat puolet mun vuokrasta. Mä maksan puolet sun vuokrasta, mä otan sun shotteen. Ota vaan. Anna sen vähempäri takas. Ne, viiku, 7 shottia. Mä otan tästä heti saman tien yhden. Anna mulle ämpäri, niin mäkin otan. Älä anna. Pidä ite vaan. Haluatko molemmat? Yhdet sille. Mehu vaan. Ei olekaan. No vaan. Kännis. No mä oon tehny jo omaa sulteni. Oto. Vaikin sanoo, että tarvii vaan siihen aikaa. Maltti on valtti. Miku on tatuoinnin velka. Moi Milo. Älä nuole monaa. Oi, toi oli lähellä. Ihan älyttömän lähellä. Yks otti enää. Mä vedän sen. Au! Oh!
did it. We did it. We did it. With 20 minutes later. Join the movement. Mun ei ehkä tarvi ottaa tatskaa. Tarvihan. Mä olin jonkun tunnin. 25 minuuttia. Mä join ne. Sä join ne, joo. Mut et oksentamatta. No joinhan. No joo. 5 minutes ago you said, I'm good now, I'm sobering up, I'm not gonna puke. Yeah. You take a couple of shots of mine. Mut nyt me katsotaan kaala. Ihan sekka. Katsotaan kohta. Okei, mutta siis sulla oli keke palkinto jaettavana. Tää oli ihan vittu. No mä laitan se. Tää oli ihan sairas. Tää oli niinku... Joshuakin on tossa ihan monttu auki. Mikä paljon antaa, paljon myös vaatii. Mikä paljon antaa, paljon myös vaatii. Eikä ota sytkykään. Me tehtiin tää. Sanoin. Me nähdään ensi videossa. Sosiaalisesti moro. Hei, kun sä katsot tätä shottivideoa, niin tässä kohtaa me ollaan muokkaamassa sitä. Ja meillä on iso struggle. Näytä Miku meidän ongelma. Kameralla kun tarpeeksi kauan kuvaa, se katkaisee välillä sen itse kuvaamisen. Ja meillä tässä kohtaa, missä me ollaan juotu... Kattokaa tota kohtaa. Tää on... Mä sanoinkin Mikulle, että mä muistan. Mä olin aika loppuvaiheessa edittiä. Ja mä huomasin, että mitä ihmettä, tästä on kadonnut niinku 6 shottia. Vai 7 shottia. 7 on hävinnyt. Ja mä olin Mikulle, että siis mä oon laskenut ihan oikein, koska mä oon aina laittanut tonne niinku noi laskut, mitä näitte tossa. Ja mut siis kattokaa, mitä, me ollaan kuvattu ihan normaalisti, sit kamera on pätkässä jossain kohtaa, ja sit seuraava klippi lähtee tästä. Niin mä en tiedä, huomaatteko te, miten molempien päädyistä lähtee melkein kokonainen rivi. Masalia 1 tonne ja bulia 2. Tässä välissä. Ja tavallaan minkä... Ja siis tossa on ne klipit. Ne on 2... Se on niinkun... Joo, vaikka niinku tossa välissä ei tapahdu mitään. Niin, Miku makaa tossa sohvalla. Mä voin näyttää. Et se on... Siis kun mä sanoin Mikulle, että yhdessä vaiheessa mä muistelen, että mä katoin, että miksi kamera ei kuvaa. Ja... No tämmöset, siis tää pätkäsee tässä, kun sanoo osa... Tata. You've never failed a video. Yeah. Mä muista, mitä tässä tapahtuu, kun tyyli käviks me vessassa tai jotain. Sit seuraava klippi on tässä, kun me yhtäkkiä tää jatkuu ja meillä on vähemmän shotteja tossa. Jep. Ja mä join vettä. Jep. En tiedä. Aika fucked up situation, koska kuitenkin jokainen shotti on aika niinku tärkeä tämmöisessä haasteessa. Ja me juotiin noi ihan oikeesti. Eiköhän se nää mun oksennuksia. No kyllä se, niin. Mut siis joo, niin. Toivotaan, että jengi uskoo ja luottaa meihin, mutta jos ei, niin ymmärrän, niin, että on syytä. Joo, siis joo, ihan sama täällä, ei niinku ihan mit, se on up to you. Mutta jotenkin tosi typerää, mä halusin kuvata tämmösen pienen klipin, missä mä kerron tämän, koska niinku, tosiaan tää on vasta editoinnissa tää video. En tiedä. Mitä tuolla hiirelle tapahtuu? Sitten jos sä et kato, et näe sitä, niin sit sä teet tälleen, niin sit sä löydät sen. Aa, mun hiiri on tosi. Okei, okay, nice. Mut joo, et semmonen pikku ongelma meillä.